että Serklen kannattaja ja voitte kuvitella, että he ovat luonnollisesti nyt onnansa kukkulalla. Jovanovic. Nyt ei tässä näytä perutella. Pallo kohti takakulmaa ja Johansson. Pallo ei tule kohdilleen. Jovanovic. Pystyy kääntämään peli ylöspäin. Sitten Heinikon kanssa. Puskee pallon väljemmille vesille Kukka. Jovanovic. Kukka uudestaan. Ngambe. Haastaa Jovanovicia, mutta ei pääse ohi. Jovanovic pistää Heinikankaalle aika ahtaaseen tilaan. Hyvin hoitaa Liiro Manniselle. Nyt lähtee Jovanovic vauhtiin. Nopea keskitys, ei tuota tulosta. Uusi yritys on tulossa, pallo Manniselle. Uudestaan Jovanovic, Manninen. Keskityspaikka tulee. Hurme! Saarelaiset. Jovanovic. Nätisti antaa Jovanovic nyt.